Se on juuri eilen muutettu, että se ei ole enää yleistä. Ei, ei. Se tuli just sen. Se on se, että vaikka se... Thank you.
Oikealla puolellani bassossa Valkeakosken vauhtipyörä Adolf Virtanen. Vossakkaa saatana. Vasemmalla kädelläni upseeri ja herrasmies Kalajoen oma poika Marko Derkukelutriainen. Takanani svengistä pitää huolen tänäkin iltana Heikki fucking Malmberg! Ja ystävät, tällä seuraavalla kappaleella tällä palataan Virtasen kotisohovalle, kun toista miestä ahistaa, se vetää lääkkeitä ja toinen kuuntelee sitä tilitystä. Vaikeuksien kautta tappioon, Grace Under Pressure! Nyt rauhoitutaan, ystävät, hetkeksi. Ihan pieneksi hetkeksi, ennen kuin tulee kirkollista sanomaa. Vieläkö teille kelepaa? Me kun ollaan tuolta hiekkarannikolta kotoisin, niin me kyllä tiedetään, mitä on aurinko. Ja tänäänkin se on paistanut täällä Helsingissä runsain mitoin. Ja nyt se paistaa tällä lavalla illalla, kun Marko aloittaa tämän seuraavan ihanan sulusävelmän. The Excisionist! Sekin opetteli, että nyt. Perkele! Onko selvä? Perkele! Tuska! Perkele! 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 Ei muuta kuin terveisiä Tansaniaa! Nyt lähdetään pimeämmälle Pohjanmaalle raamattuvyöhykkeelle, missä kytätään naapureittenkin televisioantennit. Rakkaat ystävät, tämä on suoraan sydämestämme pimeimmästä ytimestä teille, The Preacher! We'll be right back.
Thank you so much for having us. We are going to you, and this next song is called Back Fucking Prone.
This is a song called End of Transmission. I can't fucking hear you!
Yeah.
ajat tuokion kuluttua voitte vielä pykälän paremmin. Toivottakaa älkää sitä lämpöistä tervetulleeksi Tuskan kolmannen päivän ensimmäinen akti telttalavan raukoille lauteille. Hyvät naiset ja herrat, Imperial Triumphant!
Everybody's a little bit low on energy by now. Or should I say, you need some power! Metal, that is. But worry not, because the veterans of the genre are about to ascend this very stage. Oh, welcome, Dream Down! We'll be right back.
Thank you.
I'm gonna make you mine.